Hei, tässä on Kalle Huhtala Edita Publishingista. Ajattelin näyttää, miten PowerPointilla voi tehdä videoesityksiä, eli videotiedostoja, videoluentoja, joita voi käyttää vaikka Flipped Learning-tunnin alustuksena, tarjouksen esittelyyn tai tiedotustilaisuuden tallentamiseen. PowerPointissa on tosi tehokas ja hyvä videon luontityökalu sisäänrakennettuna, mutta sitä ei vaan löydy oletusarvoisesti täältä yläpalkista. Se täytyy käydä asetuksista aktivoimassa. Mennään siis täältä asetuksiin, sieltä valintanauhan mukauttamiseen ja sitten haetaan täältä valintanauhan valikosta tallennus ja laitetaan siihen ruksi päälle. OK. Ja näin, tadaa, meillä on tallennus-täbi aktivoituna täällä. Nyt me ollaan näistä toiminnoista kiinnostuneita tästä tallennan diaesityksestä. Voidaan lähteä tallentamaan eli tekemään videota ensimmäisestä diasta tai jostain muusta diasta. Yleensä tietysti aloitetaan esityksen alusta ja myöhemmin, jos halutaan sitten hioa jotain yksittäistä diaa, niin voi ottaa uusiksi vaan jonkun tietyn haluamansa dian tai siitä eteenpäin. Klikataanpa tuosta tallenna alusta. Näin meillä oli auki siinä esitys, jota halutaan tallentaa ja nyt tuli tämä videon esikatseluruutu näkyviin. Hei hei! Kamera on nyt tuossa näytön alareunassa, että tulee vähän tämmöinen leukaperspektiivi siihen. Nyt on maaliskuu, ollaan korona etätöissä, että sellaisista olosuhteista tätä nauhoitusta tehdään. Tässä on tämä nauhoitusikkuna. Vasemmassa yläkulmassa on nauhoituksen käynnistysnappi eli tallennan nappi ja pysäytysnappi ja siellä voidaan myös esikatsella tuloksia. Jos olet kirjoittanut tuommoisen lunttilapun eli speaker notesit itsellesi, niin ne löytyy täältä, ne saa näkyviin ja ne ei tietenkään siihen tallenteeseen tule sitten näkyviin, vaan voit niitä käyttää tässä puheen tukena. Asetuksesta voi valita käytettävän mikrofonin ja kameran. Täällä oikeassa alakulmassa lähinnä tässä saa kameran pois, jos ei haluaisi jostain syystä sitä käyttää, mutta mielestäni on hyvä, että esiintyjä näkyy videolla. Mutta sitten jos esiintyessä tulee liikaa kuikultua tätä esikatselukuvaa, niin sen saa tuosta piiloon. Lisäksi täältä löytyy yliviivaustussi ja terävä kynä ja kumikin, jolla voi sitten merkintöjä poistaa dialta. Eli tässä esityksen aikana voi tuohon ruudulle piirtää, varsinkin jos on vaikka surfase, jossa on kynä. Mulla ei nyt ole sitä tässä käytössä. Niin hiirelläkin toki onnistuu semmoisten korostusten tekeminen ja kynällä voisi näppärästi kirjoittaakin siihen luentoon. Sitten siinä on tietenkin värivalikoima niille kynille. Dioja vaihdetaan noista nuolista ja lähdetään liikkeelle painamalla tallenna. Laskee 3, 2, 1. Hymyä. Homma alkaa. Lähdetään pitämään esitystä. Nyt kun vaihdetaan diaa, niin kannattaa se hetki olla hiljaa. Ja tämä sen takia, että PowerPoint tallentaa tämän videon jokaisen dian kohdalle erillisenä videotiedostona, ja jos siinä diaa vaihtaessa puhuu, niin siihen tulee sellainen pieni dippi siihen äänenvoimakkuuteen, mikä voi häiritä kuulijaa tai ei ainakaan ole kiva. Tuota vasemmasta alareunasta löytyy tuommoiset laskurit. Ensimmäinen näyttää, kuinka kauan tätä kyseistä diaa on näytetty, ja toinen näyttää koko esityksen pituuden kertyneen mitan siihen asti. Ja varmaan olisi kiva, että vähintään kerran minuutissa dia vaihtuisi tai ainakin jotain tapahtuisi. Ehkä huomasitte tuossa diavaihdossa, että siinä oli käytetty fadea eli häivytystä. Suosittelen käyttäen häivytystä kaikkien sivuvaihtojen välillä tai sitten jotain muuta tehostetta, joka antaa vaikutelmaa ja tehoa sitten siihen esitykseen, mutta tietysti sopivassa määrin näitä häivytyksiä ja efektejä kannattaa käyttää. Siellä se kellonaika juoksee ja sitten tullaan tämmöiseen perinteiseen PowerPoint-diaan, jossa on sitten animoituna noita tekstejä ja ne sieltä kauniisti tulevat ja niiden kanssa voi sitten puhua ja selittää ja nyt voidaan ottaa toi korostustyökalu ja vaikka yliviivaustussilla käydä sitten korostamassa sieltä tärkeimmät kohdat ja hiirellä nyt ei tämä kirjoittaminen tietenkään juurikaan onnistu, mutta jos olisi se kynällinen surfase tai vastaava juttu käytössä, niin onnistuisi paremmin toi kirjoitteleminenkin. Mutta kaikki tämmöinen elävöittää ehdottomasti esitystä, varsinkin jos pidempään viivytään yhdellä dialla. Okei, nyt me on saatu esitys tallennettua, otetaan tuota pysäytä. Ja tuosta voisi
esikatsella saavutuksiaan ja tarvittaessa ottaa jonkun dian uudestaan. Nyt mä painan Escapea näppäimistötä ja tultiin takaisin tänne PowerPointin puolelle ja huomaatte, että nyt ne videopätkät on tulleet tänne jokaiseen diaan erikseen mukaan. Nythän ne on ihan tavallisia videoelementtejä, eli niitä voi sitten täällä sijoittaa per dia aina haluamansa paikkaan ja kokoon, ja niihin voi myös muita efektejä soveltaa. Ja hiiren kakkosnapilla, jos haluaa rajata sitä videoa, niin pääsee sitten trimmaamaan hyvät tai huonot kohdat siitä pois. Näin. Ja jos haluaa esikatsella sitä esitystä, niin tuosta pistämällä PowerPointin esitystilaan, niin siitähän se näkyy, kuinka se toimii. Mennään takaisin tänne editointitilaan ja siinä ne meidän videot sitten näkyy. Jos haluaisi lähteä uudestaan nauhoittaa jonkun dian, niin sehän nyt sitten onnistuisi ottamalla tuossa tällainen nykyisestä diasta ja voisi vain sen yhden dian ottaa uusiksi. Mutta nyt me ollaan tyytyväisiä ja halutaan tehdä tästä video. Sen voisi julkaista striimiin, jos tällainen palveluorganisaatiota löytyy, tai sitten siitä voi tehdä videotiedoston MP4. Täällä on vaihtoehtona erilaisia resoluutioita. Ja nyt tuossa on tuo Full HD. Kun klikataan luo video, niin sitten sille voi antaa nimen ja valita paikan, johon se tallentaa. Tallennukseen menee hetken aikaa ja sen jälkeen se voi viedä YouTubeen tai intranettiin tai verkkolevylle tai missä sitten haluakaan sitä videota jakaa. Tällainen oli tämä tallennustyökalu, eli käytiin se aktivoimassa tuonne yläpalkkiin ja sen jälkeen sitten voi lähteä esitystään tallentamaan ja pakkaamaan sen videoksi. No niin, muutama minuutti meni siinä videon pakkaamisessa ja täältä se sitten näyttää. Sieltä kaikki jutut löytyy, mitä nauhoitettiin, ja nyt sen voi sitten ladata haluamansa paikkaan. Sen pituinen se.